Arvoisat kuulijat, bästa åhörare. Tänään juhlistamme yhteistuumin ja kukin tahoillamme ammatillisen koulutuksen tärkeyttä ja ammattiosaajia. Jos minulta kysytään, vuodessa pitäisi olla useita ammattiosaamisen päiviä muistuttamassa käytännön osaajien ja ammattilaisten työstä. Tämä päivä koskettaa meitä kaikkia. Jotta yhteiskuntamme toimii, tarvitaan tekeviä käsiä, luovia ja innovoivia ihmisiä. Eri alojen ammattilaiset sujuvoittavat arkeamme huolehtimalla peruspalveluista ja infrastruktuurista, joita valitettavan usein pidämme itsestäänselvyytenä. När någonting görs för andra gången kan man väl redan säga att det är en tradition. Det hoppas jag verkligen att stämmer då det kommer till att uppmärksamma dagen för yrkeskunnande. För att vårt samhälle ska fungera så behöver vi personer som är kompetenta, kreativa och innovativa. Vår vardag skulle inte fungera utan yrkesskickliga utövare. För att sköta samhällets grundläggande funktioner behövs personer som kan sitt jobb och som också vet hur man utvecklar det. Det är en stor glädje att vara beskyddare för denna dag. Nopeasti ikääntyvässä hyvinvointiyhteiskunnassa tarvitaan kaikkien työpanosta. Monelle matka ammattilaiseksi on kuitenkin mutkia täynnä, ja erityisesti ammattiin opiskeltaessa esteiden ylittämiseen tarvitaan tukea. Olen iloinen siitä, että vasta julkaistuissa ammatillisen koulutuksen valtakunnallisissa tavoitteissa on linjattu, että koulutuksessa huomiota siirretään määrästä laatuun. Tämä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että opiskelijoiden riittävä opetus, ohjaus ja tuki kaikissa oppimisympäristöissä tulee varmistettua. Opiskelijoiden hyvinvoinnin parantaminen ja opetuksen riittävyyden turvaaminen ovat konkreettisia keinoja avata väyliä ammattiosaajaksi mahdollisimman monelle. Myös niille, jotka tarvitsevat oppimiseen enemmän tukea. Ammattiosaamisen päivänä on syytä nostaa esiin myös kaikki ne, jotka ovat mukana kohottamassa väestön osaamista ennakoiden ja pitkäjänteisesti. Erityisesti te, hyvät ammatillisen koulutuksen järjestäjät, olette paljon vartijoina. Samaan aikaan, kun suuntaatte koulutusta ja sen sisältöjä alueenne työelämän parhaaksi, navigoitte omaa toimintaanne alati muuttuvassa ympäristössä. Yhtälö on vaativa, eikä suosi yksin puurtajia. Kannustankin teitä aktiiviseen läsnäoloon erilaisissa osaamiskeskittymissä ja monialaisissa verkostoissa. Niissä asiantuntemuksenne tuo lisäarvoa ja vahvistaa ammatillisen koulutuksen vaikuttavuutta. Osallistuminen niin alueellisiin, valtakunnallisiin kuin kansainvälisiinkin verkostoihin on paras keino saada osvittaa siitä, mihin toimintaanne on tarkoituksenmukaista suunnata ja kehittää. Ammatillisen koulutuksen järjestäminen on yhteistyötä. Ammattiosaamisen päivän suojelijana olen erityisen iloinen siitä, että päivän teemaksi on tällä kertaa valittu yhteistyö työelämän kanssa. Esimerkiksi tutkinnon suorittaneiden nykyistä sujuvampi työllistymisen ja työvoiman saatavuuden turvaaminen sekä jatkuvaa oppimista edistävät toimet eivät onnistu ilman työelämäyhteistyötä. Ammattiosaaminen määritellään aina ensisijaisesti juuri työelämäkontekstissa. Käytänkin tätä tilaisuutta hyväkseni kiittääkseni työpaikkoja ja työelämää edustavia organisaatioita, jotka työskentelette ammatillisen koulutuksen ja ammattiosaamisen edistämiseksi. Panoksenne on tärkeä ja sitä tarvitaan myös jatkossa. Näillä sanoilla toivotan innostavaa ammattiosaamisen päivää. Med de här orden vill jag önska er en fin dag för yrkeskunnande. Det kommer alltid att finnas efterfrågan på yrkesskicklighet och vi har all orsak att tillsammans fira de yrkeskunniga.